Hei taas ja tervetuloa Metsämarssin metsäjumppaan. Tänään meillä onkin tiedossa hieman vauhdikkaampaa menoa, eli käytämme erilaisia metsänhoidon sivuvirtojen tuotteita apuna tässä jumppassa. Meillä on keppijumppaa, pöllijumppaa ja sitten on vähän tuommoista nuoren metsänhoidon tuotetta eli rankajumppaa. Eli jos sinulla on sujuvasti siinä jossakin lähistöllä tällaisia eri mittaisia, eri kokoisia pöllejä tai keppejä, niin ota sellaiset valmiiksi esille. Hyvä. Aloitetaan keppijumpalla eli keppilämmittelyllä. Ota tukeva, vähän hartioita leveämpi ote siitä kepistä ja lähdetään pumppailemaan eteen ja taakse hartioille, pään yli, rinnalla vuorotellen. Ojennat aina välissä, kädet suoriksi ylös. Sitten kun alkaa sujua, niin otetaan pieni kyykkäys mukaan, eli käydään kyykyssä aina samalla kun keppi laskee sinne hartioille tai eteen rinnan päälle. Ja kun kyykkäät, niin pidä huoli, että polvet ja varpaat on suunnilleen samaan suuntaan, ettei tule hirveästi vääntöä sinne niveliin. Vielä muutama. Ja sitten jatketaan meloen, eli otat hyvä tukeva asento ja vähän leveämmän otteen voit ottaa sitä kepistä kuin ehkä äsken. Pitkät kauhasut molemmilta puolelta. Hartiat saa hyvin liikettä. Sitten jatketaan hartioiden yli pyörittelyllä, eli tämmöistä vähän kahdeksikkoliikettä. Ja taaskin voit leventää otetta ihan sinne kepin päähän asti. Olkanivelet, kehon liikkuvin nivel ja pitäisi liikeradat mennä niin, että joka suuntaan pyörii se pallonivel siellä. Jos on jotain liikerajoitusta, niin sitten pitää tehdä vähän varovaisemmin, älä kuitenkaan väkisin väännä, äläkä remmo. Molempiin suuntiin pyörittelet olkapäät ympäri. Hyvä, sitten vähän kylkiin liikettä, voit vähän kaventaa otetta, tuuppaa sivusuunnassa aina kylkeen pieni taivutus molemmin puolin. Sitten pyöritellään vielä niitä olkapäitä vähän toiseen suuntaan, eli hyvin kapealla otteella edessä tämmöistä puoliympyrää tai ympyrää niin pitkälle kuin kädet kiertää. Eli lähtee sieltä ihan hartiasta asti. Kierto ja pieni venytys aina siellä ääriasennossa. Sitten jatketaan isolla ympyräliikkeellä, eli nyt tulee koko vartalo mukaan liikkeeseen.
ajattelet, että teet sivusuunnassa katsottuna sillä kepillä siinä vartalon edessä niin isoa ympyrää kuin vaan mahdollista. Eli kurkotat ylös ja eteen ja alas ja kehoa pitkin taas takaisin ylös. Sitten tehdään sama, mutta sivusuunnassa. Eli kurkot sivulle ja ylös ja toiselle sivulle alas. Niin ylös kun menee ja niin kauas sivulle kun menee. Ja sama toiseen suuntaan. Hyvä. Jätä keppi siihen eteen, noin käsivarren mitan päähän, ota päästä kiinni rinnan korkeudelta ja kehitä vähän puuroa, eli hämmennät isolla kauhalla puurokattila. Ensin toiseen suuntaan. Ja sitten toiseen suuntaan. Vielä viimeinen kierros. Hyvä, ja sit voit vielä pikkasen roikkua siinä kepissä, eli paina vähän rintakehää alaspäin pienillä pumppauksilla. Noin, nyt on lämmittelyt tehty. Siirrytään järeämpiin aseisiin, eli otetaan meidän pöllikäsittelyyn. Mulla on tämmönen keskimittainen pölli, josta mä saan hyvin otteen täältä päästä. Se helpottaa vähän sitä, ettei tarvi ranteita käännellä ihan hirveästi, mutta jos sulla on vähän helpommin tartuttava, niin voit myös yrittää ottaa siitä ihan otteella. Aloitetaan tämmöisillä maastavedoilla, eli pölli lähelle maata ja nosta selkä suoraksi. Selkä suorana, polvet koukussa. Vedä vartaloa pitkin se pölli sieltä ylös hyvässä asennossa. Ja muista, että tee liike pakaroilla ja takareisillä. Älä selällä, älä anna selän pyöristyä, ettei se nikama sieltä ota itseensä ja niksahda. Väliin levy pullistu. Hyvin. Hyvä, erittäin hyvä liike vahvistamaan reisiä ja pakaroita. Hyvä. Ja jatketaan yläkropan puolelle, eli ota pölli siihen rinnalle. Ja nyt tuupataan sitä pölliä sinne pään yläpuolelle. Rintakehästä suorille käsille. Pidä vartalo hyvin tukevana, so ettei kroppa huoju, vaan keskivartalo ja jalat tukee sut hyvin paikalleen ja liike tapahtuu vaan sieltä hartioista ja käsivarsista. Olet sen verran raskas pölli, ettei me jaksa hirveän muuta tehdä, mutta voit jatkaa vielä muutamia. Sitten voi tehdä myös näistä tällaisen yhdistelmäliikkeen, eli lähdetään sieltä maastavedosta, astutaan rinnalle
Ja tuupataan ylös. Ja lasketaan samaa reittiä alas. Vielä jaksaa muutama. Viet sitä pölliä mahdollisimman lähellä kehoa, niin painopiste pysyy lähellä kehoa eikä tuo sellaista turhaa eteenpäin taivutusta tai muuta notkahdusta. Hyvä. Sitten mulla on tässä tämmönen vähän pidempi ranka, joka sopii oikein hyvin täseen hartiatuuppaukseen. Eli ota tukeva asento jaloille ja ranka siihen toiselle olkapäälle ja työnnät vahvasti käden suoraksi ja vastustat sitä takaisinpäin painamista. Ja tässä tietysti mitä pidempi ja painavampi ranka sulla on, niin sitä paremman lihaskuntoliikkeen saat ja enemmän se kehittää voimaa, mutta tämmöisellä kevyelläkin rangalla saa ihan hyvin kyljen liikkeelle ja hartian tekemään töitä. Vielä viimeinen. Ja sitten vaihdetaan toinen puoli ja tehdään sama liike. Hyvä. Sitten pyöritellään vielä vähän tätä pölliä. Tähän tarkoitukseen voisi olla ehkä vähän lyhyempi ja painavampi parempi, mutta tälläkin liikkeen voi näyttää. Eli lähdetään taas täältä hyvästä kyykkyasennosta, nostetaan reisillä ja pakaroilla, tuupataan pölli ylös ja jatketaan samaa. Tai voiko siellä kotioloissa tai mökillä tehdä vaikka hyvin niin, että kiertää mökin ympäri tällä liikkeellä, niin siinä jo mukavasti sykekin nousee. Vielä toiseen suuntaan pari. Noin. Sitten vaihdan ehkä ton vähän kevyemmän pöllin, mutta jos on oikein vahva päivä, niin voit toki tehdä järeämmälläkin kalustolla. Otetaan pölli tähän avokämmenien päälle ja tehdään vähän hauiskääntöjä. Eli kyynärpäät kiinni kylkiin ja hauiksella nostat sitä pölliä siihen kohti rintakehää. Ja nyt kun tää on tämmönen leveä ote, niin tätä ei voi ehkä ihan tonne kehoon asti viedä, ettei se lähde sieltä pyörimään, mutta teet sellaisen liikkeen, että se pölli pysyy hyvin siinä kätösissä. Vielä pari. Sitten tehdään vielä tämmönen hyllytysliike. Tää vaatii sen, että sä saat siitä pöllistä hyvän otteen jommin kummin päin. Ehkä tämmönen myötäote on parempi. Lähdetään kuitenkin taas täältä kyykystä maasta ja laitetaan se ikään kuin hyllyyn selän taakse poikittain. Vuorotellen kummallekin puolelle. Tulee hyvä vartalon kierto.
No, ja sitten lopuksi vielä hieman loikoillaan. Eli tehdään penkkipunnerusta. Taas valita sopivan painoisen kepin tai rungon tai rangan tai pöllin. Kyynärpäät tukevasti maahan ja ranteet suoraksi silleen, että ranteet ei väänny sen painon alle. Ja sitten tuuppaillaan sitä meidän painoa suoraan ylöspäin siitä rintakehän päältä. Ja jos sulla on semmonen paikka, jossa sä saat kehon vähän korkeammalle ja että kyynärpäät pystyy menemään vähän matalemmalle kuin se keho, niin aina parempi, siihen saa enemmän semmoista oikeeta penkkipunnerustunnelmaa, mutta toimii oikein hyvin näinkin. Vielä muutama. No, sitten voitkin jäädä sinne hetkiseksi tasoittamaan hengitystä ja tuijottelemaan kuusenlatvoja ja nauttimaan hyvin tehdyn treenin tuloksista kropassasi.